Hello! Ja nyt perehdymme koneen trimmaukseen. Tässä meillä on tämä vatarin perässä tämä sokkakone. Ja sitten on niitä sähkötrimmillä toimivia. Eli kaksi versioa ajaa saman asian, mutta se sähkötrimmihän on 10 kertaa helpompi, mukavempi, hyödyllisempi keksintö. Tämä nyt on vähän tämmönen. Mutta meillä ei nyt ole tässä trimmikonetta taikka olisi tuo sisällä, mutta mennään tällä. Tämä on nyt esimerkki. Eli koneen trimmauksesta, kun sillä lähdetään liukuvalla veneellä liikkeelle. Eli puhutaan nyt aina liukuvasta veneestä. Toki sitä voi trimmailla siinä puoliplaanarissakin, mutta se nyt ei hirveästi vaikuta. Taikka vaikuttaa nyt jotain, mutta... Eli nyt se on niin sanotusti negatiivisella trimmauksella, eli kone on sisässä. Ja asiahan menee niin, tää on ihan pelkkää fysiikkaa, eli kun liukuva vene, kun sillä lähdetään nostamaan sitä liukkuun, niin se vene kiipee keula-aaltonsa yli, siis keula-aalto, eli se nousee sieltä vedestä, ja kun vauhtia on tarpeeksi, ja painopiste siirtyy täällä pohjassa niin kuin taaksepäin, niin se keula putoaa alas sieltä ja vene on liuussa. Ja sen jälkeen sitten passataan tällä kulmalla sitä veneen kulkuasentoa kullekin hetkelle sopivaksi riippuen nopeudesta lastista. Näin. Ja nyt kun tämä kone on täällä sisällä, niin sen vaikutus on se, että se painaa veneen keulaa alaspäin. Ja sehän helpottaa sitä liukuun nousua, koska se vesi ja sen veden paine nostaa automaattisesti sitä veneen keulaa ylöspäin. Eli kun vene lähtee liikkeelle, niin keulan muoto jo tekee sen, että se keula rupeaa nousemaan sieltä. On se vene sitten oikeastaan mikä tahansa. Joissain tapauksissa, kun vauhtia tulee tarpeeksi, niin se vaan painuu, mutta ei mennä siihen. Eli nyt kun se on näin täällä sisällä, niin se keula nousee veden paineesta ylöspäin. Ja tämä koneen paine, nyt kun se on tässä asennossa, niin painaa sitä keulaa taas vastaavasti alaspäin. Niin se pääsee helpommin se veneyhdistelmä nyt sen keula-aaltonsa yli. Eli se vene lähtee helpommin liukkuun. Ja kun vene on liuussa, niin sitten nostetaan täältä siihen kulkuasentoon. Se löytyy sieltä kyllä. Tässä tapauksessa sitähän ei voi tehdä. Mä en voi nyt ensin sokkakoneella ottaa liukua ja pysäyttää ja siirtää sokkaa ja taas jatkaa matkaa. Tässä tulee nyt esimerkki siitä pätkä, kun sokka on nyt tossa asennossa. Noin se lähti liukkuun. Ja sitten siirrämme sokan tuohon keskiasentoon, missä se tässä veneessä on aika useasti ollut mulla. Tässä, taikka sitten tuo ylimmässä. Ja nyt katsotaan, se vene lähtee liukkuun näin. No niin, ja se yskittää nyt joku koronaisken. Niin se liukuun lähtö olikin jo vähän hankalampaa. Se ei enää lähtenyt samalla lailla. Toki siihen vaikuttaa se moottorin teho. Mutta pysytään nyt tässä trimmauksessa. Ja nyt nostetaan se sitten tänne ihan ylimpään asentoon, se tappi. Eli se on nyt plussan puolella se trimmaus, niin kuin näkyy aika reippaasti. Eli nyt veneen keula rupeaa jo nousee. Tuossa keskiasennossa niin se on aika lähellä siellä pohjan taso, suora pohjanmitan muoto. Siis pohjan linja on sama kuin tässä, kun se on tuo keskellä. Nyt katsotaan, mitä tapahtuu, kun se on näin. No niin, sillain siinä sitten kävi. Ei lähdettykään enää liukkuun. Ei jaksan. Tuplatehoni sitten, taikka mä olisin kiivennyt sinne keulaan, niin sit se olisi, mun paino olisi hoitanut sen, että se olisi jaksanut lähteä.
sellainen on vaikutus trimmikulmalla. Ja se, miksi se ajetaan se kone, jos mahdollista on sähkötrimmi, niin tuonne sisälle, on se, että se lähtee helpommin liukuun. Ja se liukuun lähtöhän veneellä tehdään niin, että ei siitä nollasta kaasua pohjaan, vaan ensin vähän vauhtia ja sitten ihan kaikki sieltä, mitä sieltä löytyy. Ja saman tien, kun se on noussut siitä ylös, niin sitten vauhtia pois, jos et halua ajaa täysiä koko matkaa. Eli otetaan se reippaasti sieltä liukuun se vene. Ei ajeta nokka pystyssä, niin kuin siinä viimeisessä pätkässä oli. Vaan reippaasti vene liukuun. Se on kaikin puolin parempi sillä lailla. Taloudellisempaa ja muutenkin mukavempaa. Kun se lähtee sieltä sellainen rivakasti ylös se vene. Toivottavasti tästä on nyt apua. Ja vastaus, en nyt muista kysyjää nimeä. Vastaus miellytti. Ciao, moi!